Ja jatketaan tilaisuutta saman tien. Loppulukemat tänään siis Kärpät 7-3 ja lähdetään matkaan ensin Jonne Virtasesta. 7-3 lukemat. Mitäs näiden lukemien taakse kätkeytyy pelianalyysissä? No en osaa sanoa, aika sekautta. Ei pelattu edes niin mun mielestä hirveän hyvin. Tehtiin paikoissa maalit ja sitten se oli aika, kun se oli 50, sitten tuo 3 erää nyt oli aika pelata. Ei ollut erikoinen peli. Mitäs Antti Pihlström ensin yleiskommentti pelistä? No joo, että ei se varmaan parasta tyyppiä ollut tänään, mutta ehkä puolustuspeli meillä oli vähän heikompaa mitä normaalisti, että sen takia se näytti vähän sekavalta, mutta tänään onnistui hyökkäyspeli ja kuitenkin pelattiin sitten ihan vahvaa hyökkäyspeliä, että sitä sen takia oikeastaan numerot olisi tollaista. Niin, viimeksi täällä hehkuteltiin sun aikuisurasi ensimmäistä hattutemppua. Nyt siihen voi laittaa sitä sulakin päälle. 4 maalia. Ilmeisesti taisi olla semmoinen flow-ilta tuossa maaliteossa. No joo, että kun lähti siitä heti alusta ja muutama hyvä onnistuminen siihen, niin että kyllä sitten näette, että kannattaa yrittää joka paikasta, että näyttää menevän sisään tänään, että kyllä se oli semmoista ja hyvin kyllä jätkät pelasi mulle paikkaa, että kiitos kyllä niillekin, että ei sitä yksin tuolla mitään pysty tekemään ilman kavereiden apua, että kyllä iso kiitos niille ja oli ihan hieno fiilis pelata tänään. Sitten Jonne, 2-2. Tärkeä maali siihen paikkaan, oltiin tappioasemassa aika 16.01. Eikö kärppäpakki osannut lukea sun ulottuvuutta vai miten toi katko tapahtui? Kerropa se maalitilanne. No joo, kaveri taisi kyllä nukahtaa aika pahasti. Siinkin voittelin perus suoria jaloja ja yritin liuuskella siihen. Kiekko yhtäkkiä vaan itsekin katsoin vähän, mitä tässä nyt tapahtuu. Sitten se on aina paha kuti, kun itsekään tiedä minne menee, niin se on myöskin paha. Kaiken kaikkiaan näytti, että taas piirryt peliltä paremmin myös kiekon kanssa. No se aina kiva, kun kiekko. Totta kai. No joo, mä olin tuossa D-tiimin mukana ja sain pelata paljon ja siitä tulee sitä kiekollista roolia enemmän. Kai se sieltä sitten vähän kumpuu niin kuin tännekin. No sitten tuossa kolmannessa erässä istuit 10 ajassa 51 ja 40 ja osia ja sinne lähti myös Sveitsin poika Timo Helbling. Kerropa vähän, mitä siinä meinasi tapahtua. No joo, siinä aika paljon muutenkin pökittiin ja sökittiin. Mä näin sen niin, että oli tämmöinen vähän keestysyritys ja Filippiä selkään tuli ja sitten sitä oli jonkun aikaa tapahtunut, niin halusin ottaa sen pois siitä ja sitten no, tuomarit nyt jokainen näki, että mulle sanottiin, että kun ei heti ruvettu tappelemaan, niin he tuli väliin, mutta mä en sitten tiedä, olisiko 5 sekunnin päästä tullut enemmän niin kuin jotain vahinkoa jollekin kummalle tai toiselle. Ja sitten niin kaveri valmentaja sivuus, että aina sama homma mulla, että hakee joku heidän ajan pois, mutta mä tässä laskeskelin, että siellä oli tää Krebsi ja Rosa ja mikä Saint-Pierre, niin sinne voi muutama miljoona heittää, että enemmän tee maaleja kuin ne 3 yhteyttä. Antti, tässä menee ihan sanattomaksi, mutta oliko tämä peli selvistä lukemista huolimatta niin kuitenkin aika kuuma pelin sisään? No en tiedä, että ei kai se mitään erikoisempaa, että varmaan kaverilla vähän hermostui siitä, kun tuli noin paljon maaleja, mutta mun mielestä meidän jätkät piti aika hyvin pohkansa, että ei mitään lähdetty niin tökkimisiin mukaan. Otetaan sitten vielä tämmöinen pingisanalyysi kaverista, eli Antti ensin, niin minkälaista on pelata, kun Jonne Virtanen on joukkueessa mukana? En tiedä mitä. Hauskaa on varmaan. Ja Jonne, tuommoinen maalintekijä, sähinkäinen Antti Pihlström joukkueessa. No siinä oli taas kyllä mun mielestä paikka tehdä 6 maalia. Mulla oli vaan 1, mä voin vähän reeneissä näyttää Antti sitä. Ei, kivahan se on. Semmoinen. Vähän se on lihava, mutta muuten ihan mukava. Ja sitten onko pelaajille muita kysymyksiä? Taitaa olla, että hyvä show kannattaa lopettaa huippukohtaansa. Tilaisuus on päättynyt, ellei muuta kysymyksiä ole ja kaikille hyvää illan jatkoa.